Onervan oppimisympäristöjen suunnittelun lähtökohtina olivat kodikkuus, avoimuus ja erityisesti näkö- ja kuulovammaisten lasten huomioiminen. Valittiin neliportainen tilakonsepti. Ensin on opetusryhmän intensiivisen työn alueet eli lähteet. Toiseksi on pienryhmien rauhoittumista vaativat tilat eli majat. Sitten on solun yhteiset toiminta-alueet eli puistot ja koko koulun yhteinen alue eli keskeistila eli tori. Ja koko koulu on oppimisympäristöä ja piha myös. Yhteistyö käyttäjien kanssa oli vilkasta, välitöntä ja erittäin hyvin organisoitua koko suunnitteluprosessin ajan, luonnoksista aina työmaan mallikatselmuksiin asti. Talossa on valtavasti yksityiskohtia, joihin ei ollut löydettävissä mitään valmiita ratkaisuja ja ne ratkottiin yhteistyössä. Eniten mieleen on jäänyt yhteistyö oppilaiden kanssa. Niin aurinkoisia ja positiivisia lapsia en ole muualla suunnittelutyössä kohdannut. Se antoi valtavasti voimaa ja pontta suunnittelutyön eteenpäin viemisessä. Onervassa ääniympäristön suunnittelu on ollut erittäin merkittävässä roolissa. Tavoitteena on ollut taustamelun vaimentaminen ja huoneakustiikan säätely siten, että puhe kuuluu ja erottelukyky on hyvä. Tiettyissä harkituissa paikoissa on käytetty huoneakustista kaikua helpottamaan näkövammaisen orientoitumista. Hyvällä ääniympäristöllä on todella suuri merkitys oppimiseen. Kielen erottelu ja äänteiden erottelu on huomattavasti helpompaa, kun ääniympäristö on hyvä. Huonossa ääniympäristössä esimerkiksi kielten oppiminen on hankalampaa. Uusi teknologia on otettu huomioon siten, että teknologia on integroitunut näihin tiloihin. Meillä ei ole esimerkiksi ATK-luokkaa. Oppilailla on mobiililaitteet ja mobiililaitteilla he pääsevät tiedon lähteelle esimerkiksi täkkien kautta ja opasteissa he pääsevät ääniopasteihin käsiksi niillä puhelimilla. Parasta näissä uusissa tiloissa on avoimuus ja lämpimyys. Täällä on todella hyvä tehdä töitä ja opiskella. Täällä Onervassa, kun akustiikka on huomioitu erittäin hyvin kaikissa tiloissa, niin silloin tilojen muunneltavuus helpottuu huomattavasti. Akustiikka täytyy huomioida jo rakentamisen suunnitteluvaiheessa ja ihan alusta alkaen, koska myöhemmin se tulee maksamaan selvää rahaa. Siitä tulee kustannuksia ja kun se akustiikka täytyy kuitenkin olla siellä mukana, koska puhutaan oppimisen ja opettamisen tiloista, niin se on välttämättömyys.